Koko talven Limingan taidekoulussa on piirretty, maalattu, muovailtu, kaiverrettu, vedostettu, valokuvattu, kerrottu sarjakuvin. Nyt tehdään jotain muuta. Alkoi työpajajakso. Tuo meidän nuotiopaikka on hirvittävä. Kyllä se pystyssä pysyy, mutta sitten sen ei ole tarkoitus. Meidän pitää ennemminkin niinku hillitä itseämme, että me ei tehdä liian siistiä. Että et se tulee semmoinen, mikä niinku sopii tämän paikan henkeen. Menkää Kaisan luo ne, jotka haluatte tehdä sitä nuotia. Come on. Ajatelkaa joku epäpyhä alttari. Mikä sen siistiä tehdä? Jees, pakettiin kuuluu myös penkki. Mitä te olette mieltä, pitäisikö ne olla siirrettäviä penkkiä vai kiinni? Tuisa syöpäläinen. Sitä on aina raivostuttava nostaa siitä. Ojalapi. Soralapi, jossa on nyt tasainen kärki. Ja nimensä mukaisesti se on soralapi. Mun uusi rakkauden kohde. Osat. Akku. Runko. Istukka. Ja liitosi. Täällä on vaihteet. Eli ykkösessä enämpi momenttia, hittaamat kierrokset. Kakkosessa antaa enämpi rundia. Sitten on lapiohommia, kun mie tuun raatokaan. Eli takimmaiseen tulee bensiiniä. Ja etummaiseen tulee teräketjun voiteluöljy. Selässä on ison lihakset, niin oikein ylikorostetusti. Ootapaa, täällä on ansoja, täällä on näitä puujuuria vielä. Ihana!